Ja rakkaat katsojat, Resident... onpas täällä valoa, perkele. No niin, rakkaat katsojat, on aika jatkaa Resident Evil-haastetta ja ja tässä ollaan kyllä ihan valmiina kyllä lataamaan. Vuonna 2010 sitten Paul V.S. Anderson palasi ohjaamaan vaimoonsa Milla Jovovicia elokuvassa Resident Evil Afterlife. Eli tämä elokuva jatkuu oikeastaan suoraan siitä, mihin Resident Evil edellinen osa jäi. Elikkäs Milla Jovovich ja hänen klooniarmeijansa menee sitten hyökkäämään sitten Umbrella Corporationin tämmöisen Tokion pääpisteeseen siinä. Se alkaa semmoisella hienolla zombie outbreak alkujaksolla sitten ja siitä sitten meneekin sitten täydelliseen rymistelyyn. Ja sitten siellä on tää Umbrella Corporationin bossi, joka totta kai on kusettanut sitten ja sitten on houkutellut Milla Jovovicin paikalle, eli tämän Alicen, ja sitten se rokottaa siihen semmoista seerumia sitten, joka vie pois sitten tämän T-viruksen ja sen aiheuttamat nämä tämmöiset telepaattiset supervoimat sitten, että Milla Jovovich ei saakeli Alicesta, tulee ihan normaali ihminen, herra jumala, miten tämä tarina voi jatkua, mutta kuten ihmeen kaupalla sitten Alice selviää sitten siitä lentokone-crashäyksestä ja sitten tarina siirtyy sitten jotain pari vuotta eteenpäin, pari kuukautta, mitä siinä nyt meneekään aikaa. Ja sitten Alice palaa sitten etsimään selviytyjiä sitten Alaskasta sitten ja se menee etsiin sitä radiobeaconia, mistä edellisessä osassa oli puhetta, mutta eihän sieltä ketään löydy. Ja sitten muutaman juonen käänteen kautta sitten Alice päätyy sitten Los Angelesin huitteille ja siellä on semmoinen porukka sitten, joka on linnoittautunut tämmöiseen vanhaan vankilaan sitten ja siellä he sitten kuuntelevat radiolähetystä, koska se radiolähetys tulee semmoiselta tankkerilta, joka on sitten pysäköity sitten siihen Los Angelesin edustalle ja kuulemma siellä saattaa olla sitten tää tämmönen pelastusporukka sitten niin kuin pelastamassa ihmisiä tältä T-virukselta ja sinnehän sitten tää meidän uusi selviytyjä jengi sitten pyrkii, mutta totta kai sitten zombit hyökkäävät ja siellä on semmoinen kummallinen pyöveliäkin muistuttava semmoinen 3-metrinen korstozombi, millä on huppu päässä ja sitten sillä on semmoinen helvetin äijää isompi taistelukirves kädessä, pyövelikirves, mikä ikinä. Mitä nämä niin on? Mitä nämä niin on nämä olennot? Mutta eiköhän se on turvallista varmasti olettaa, että nämä kaikki otukset on siitä pelistä, nämä kummalliset ideat sitten. Joo, sitten siellä on tosiaan niin vitun geneerisiä hahmoja siellä vankilassa, että ne selviytyy. Ja mä ihmettelen, että ne on vuoden selvinnyt siellä, niin ne on vitusti luoteja kaikista huolimatta. Niin mistä ne saa ruokaa? Jotain ne selvittää, että me kasvatetaan täällä itse, mutta really? Että vankilassa teillä ei ole mitään lannoitteita, teillä ei ole mitään multa, te pystytte kasvattamaan täällä ruokaa. Ja tosiaan kaikki ampuu koko ajan. Kaikki ampuu koko ajan ihan vitusti, ne ampuu katolta, ne ampuu siellä pihassa, ne ampuu kahdella kädellä koko ajan tällä, että mistä vittusta näillä on luoteja, herra jumala, tässä on 3 vuotta ainakin ollut tätä zombie-apokalypsia, niin tällä tahdilla, kun mä menen ammuskeleen, vittu, jos mä menen joka päivä tuosta pihalta ovesta ulos, pihalle, alan ammuskeleen, niin jumalan kautta, kyllä mulla luodit on aika helvetin äkkiä lopussa, mutta siis tässä elokuvasarjassa keneltäkään ei lopu ikinä luodit, eikä kenenkään tarvitse koskaan ladata, ellei se jotenkin kuulu siihen dramaattiseen hetkeen, mikä käsikirjoittaja on keksinyt. Muuten sillä ei mitään väliä. Tässä oli kummallinen se suihkukohtaus, eli Alice menee sinne vankilan suihkuhuoneisiin ja siinä on sillä lailla, että se suihku on välillä päällä ja se on välillä pois päällä. Siis vaikea selittää, mutta ikään kuin se olisi unohtunut osasta otoksista pois päällä ja osassa otoksista se on sitten taas päällä. Sen ilmeisesti kuuluisi olla päällä, mutta se ei aina ole. Että uskomaton klaffivirhe, vaikka mä yritin miettiä siinä, että onko tämä jotenkin tunnelmaa luova, mutta en mä kyllä oikein usko, että mä vaan veikkaan, että tämä on kyseessä, ne on ihan suorastaan klaffivirhe. Herra jumala, tämän kokoisessa elokuvassa sitten jo. Actionia tässä on kyllä aika helvetisti ja kaiken näköistä paskaa lentää ruutuun, koska luonnollisesti tämä on 2010 vuoden elokuva, niin tämä oli elokuvateatterissa oli tosiaan 3D-elokuvana ja sen tähden kaikkea lentää päin ruutua. Sitten siinä on miinuksena tässä on kyllä se, että tämä on ilmeisesti 2K-masterista, koska sehän on ollut tapana silloin, että ne 3D-filmit, niin ne on masteroitu 2K:na.
Niin myös sitten tälle 4K-versiolle on sitten päätynyt tämä ilmeisesti upscale, ja sen kyllä huomaa siitä, että kuvan laatu on vähän, ei niin kauhean tarkka. Ei se nyt mikään vika ole tässä kuvassa, mutta ei kauhean tarkka. Ja muutenkin, koska tämä on 3D-filmi, tämä on ihan vitusti tehty studiossa. Niin kaikki katolla tapahtuvat kohtaukset niin on tosi green screenin näköisiä tällä. Tosi keinotekoinen näköinen elokuva kyllä tässä. Mutta täytyy sanoa, että siis mä tykkäsin tästä enemmän kuin edellisestä osasta. Niin kuin herran jestas, tämä menee hulluille sfääreille. Viimeistään viimeisen vartin sisällä, niin kun ne pääsee sinne laivaan, mutta yllätys, se ei olekaan ihan mitä siltä näyttää. En viitti spoilata, mitä se tapahtuu, mutta sitten alkaa vasta oikein mutanttia tulee ruudun täydeltä, ja herra jumala, siellä on taas niin kuin tämä Umbrella Corporation taustalla, ja täytyykää ihailla sitä firmaa, meinaa, jumalauta, niillä on resursseja vaikka mihin. Niillä on resursseja rakentaa mitä tahansa baseja, niin kuin palkata tuhansia ihmisiä. Ja mä rupesin miettimään myös sitäkin, että mitä vittua, että miksi nämä työntekijät käy töissä siellä, että maksaako ne palkan ruokana ja jonain selviytymistavaroina, koska ainakin mitä mä ymmärsin, niin siis koko maailma on jo tuhoutunut, ei ole paljon mitään ihmisiä jäljellä tässä vaiheessa, niin miten vittussa ne jaksaa käydä töissä, ja varsinkin siellä, että siellä on vittu hirveitä ammuskelua koko ajan, kun siellä varmaan joka päivä tulee joku, tiedätkö, suruvalitteluilmoitus sen omaisille, työntekijän omaisille. En tiedä. Tämä on vittu crazy. Se loppu on ihan vittu crazy, se ollaan laivassa ja siellä jumalauta ammuskella. Milla Jovovich potkaisee zombikoiraa, ja se ampuu sillä lailla, että lasisiru tippuu sen koiran läpi ja tällä. Ja sitten se yksi äijä, se päääijä tulee sieltä, se on muuten ihan vitun beefcake. Mä en nyt tiedä sen näyttelijän nimeä tässä. Mutta se, joka on tää Umbrella Corporationin tää henchman äijä, niin oi vittu, se on suoraan Matrixista, yrittää olla niin vittu cool. Se on niin jotenkin, en mä tiedä, jotenkin mulle tulee koko ajan semmonen action-filmi pahis parodia mieleen siitä äijästä. Ja sekin on supermutantti, totta kai siellä tulee pää repeä ja sieltä tulee hirveitä lonkeroita ja siis se sen tappo on kyllä ihan omaa luokkaa. Siis tässä saa nauraa, tämä oli helkkarin viihdyttävä ja tässä oli myös hieno pääräjähdys oli yhdessä kohtaa kyllä. Unohda kaikki tarina, unohda kaikki hahmot, hahmon kehittely, kaikki on vitun surkeita näyttelijöitä, mitä tässä on. No en mä tiedä, ei välttämättä Milla Jovovich sinänsä, se sopii ihan tähän rooliin, mutta kaikki nämä supporting cast, niin nämä on kyllä semmoista porukkaa kyllä, että huhhuh. Ja ei ole kyllä, ainakaan siis suurinta osaa näistä en ole kyllä missään muussa tuotannossa nähnyt kyllä, että nämä on vähän tämmöisiä yhden hitin ihmeitä sitten kyllä. Sitten mun on pakko antaa tälle kyllä 3,5 tähteä. Tää oli sen verran crazy ja over the top sieltä lopusta kyllä, että jätä aivot narikkaan ja pistä tämä pyörimään. Ja jos olisi sattunut niin tapahtua, että olisi vaikka ryypännyt pari päivää ja olisi raajusti krapulassa ja pistäisi aamusta pyöri ensimmäistä lähtien, niin tässä vaiheessa alkaisi just aivot olla jo niin ulalla, että siis vittu kaikki käy. Mutta sitten parin vuoden päästä, 2012 vuonna sitten tuli uusi Resident Evil Retribution, ja kyllä, Paul V.S. Anderson palasi tämänkin ohjaamaan. Tämä alkaa varsin visuaalisesti näyttävällä kohtauksella, mikä on sellainen vähän edellisen osan loppukähy, mutta sellainen takaperin vedettynä. En tiedä, onko tässä jotenkin ollut innoittajana sitten Watchmeni, vai tuliko se tätä ennen vai tämän jälkeen. En tiedä, mutta ihan siisti, visuaalisesti oivalta, ja täytyy sanoa, että tässä filmissä on varmaan sarjan parhaimmat musiikit. Oikein sopiva ja tunnelmallinen kappale, mikä tässä on. Tämä teemamusiikki, mikä tässä on. Sitten tämä alkujakson jälkeen tämä jatkuu siitä, että Milla Jovovich herää sitten, herra jästäs, keskellä normaalia amerikkalaista keskiluokkaista tämmöistä lähiöä sitten. Se on omakotitalossa ja siellä on lapsi ja aviomies. Ja sitten yhtäkkiä zombiet tulee ja alkaa hyökkimään tällä ja se joutuu pakeneen tällä ja sitten kuolee ja herää sitten taas, että käy ilmi, että se oli taas yksi näistä klooneista, ja käy ilmi sillä, että Umbrella Corporationin tyypit on vanginnut sen supersalaiseen baseen, joka on rakennettu Neuvostoliiton ydinsukellusvene basen raunioihin, ja mikä on meren jään alla, ja siellä on siellä on 3 semmoista isoa kupolirakennelmaa, johon on rekonstruktoitu maailman suurkaupunkien keskustaa. Meillä on Tokio,
Berliini, oliko se New Yorkki, Moskova. Ja tämä on tehty sen takia, että kun ne on myynyt tätä T-virusta, niin ne on pystynyt sillain niin kuin rekonstruktoimaan sen, että mitä tapahtuu, kun tämä virus päästetään näiden suurkaupunkien sisällä valta. Ja siis ilmeisesti joka maan edustajille sitten on näytetty heidän viholliskaupungin, että näin sielläkään. Niinku, siis wow! Mun täytyy sanoa, että niinku respekti kaikki näille niinku, vitun Umbrellan näille insinöörille kaikille. Siis tää on niinku suorana niinku 7. ihme, paitsi että tää on maailman 7. ihme, täällä on maailman 8., 9. ja 10. ja 11. ihme. Miten ne on rakentanut meren alle kupoleihin hologrammi, siis semmonen joku hologrammitelevisiokin sinne, mikä kuvaa taivasta ja tällä. Täydelliset replikat niinku näistä suurkaupunkien keskustoista. Wow! Siis vittu amazing. No, kuinka ollakaan sitten tämmönen superagentti, joka on kans kuuma muija. Tässä on muuten aika paljon kuumia muijia tässä koko sarjassa. Tässä ei ole kyllä yhtäkään sellainen kuin mitään sanomaton näköistä muijaa. Mua nauratti tuossa edellisessä osassa tätä uusi pahiskissa, mikä siinä lopussa esiteltiin, niin sillä on lateksiasu ja sitten semmoinen, tiedätkö tissirako siinä asun niinku keskellä ja se ampuu kans vittu koko ajan 2 aseella, niin vois kuvitella, että niinku, sä ammut tohon tahtiin ja sulla on tämmönen asuste, niin vois kuvitella, että näitä hylsyjä välillä lenteisi niinku tissivakoon, mutta että niinku, kannattaisiko sulla joku toisenlainen vaatetus, ihan vaan ideana näin, mutta varmaan ei, Resident Evil maratonia ei kannata kyllä niinku, tätä haastetta ei kannata niinku, järjellä ajatella kyllä. No niin, jälleen kerran uusi kusetusidea tulee sitten tähän ja Milla Jovovich eli Alice pakenee sitten tänne Umbrellan niinku baseen ja se joutuu jokaisen kupolin läpi menemään sitten, kun semmoinen iskuryhmä on tulossa pelastaa sitä ja ne mennään räjäyttää hevon vittuun koko sen baseen ja siinähän päästäänkin sitten joka kaupungista toiseen sitten kätevästi, kun ne on siinä samassa neighborhoodissa. Ja siis mun täytyy sanoa, että niin kun, jos näissä aikaisemmissa osissa on ollut paljon actionia, siis tässä on vielä enemmän actionia, tässä on hänin tuskin yhtään niin kuin suvantokohta. Tässä mennään koko ajan ammutaan, koko ajan tulee joku monsteri edellisestä osasta ja sitten pari uuttakin monstereita. Meillä on semmosia, mikä ne oli, jotain plaka-zombie, jotain äijä, siis semmosia niinku vittu kommunisti-natsi-zombeja, mikä ajaa prätkillä ja ne on pukeutunut uniformeja, ampuu konepistoilla ja singolla. Se on se yksi porukka. Sitten meillä on semmoinen hirveän kokoinen mutanttihirviö, mikä juoksee 1100 ympäri ämpäri tällä ja niin kuin kaapaa sen lapsen. Niin tässä piti mainita, että siellä niin esikaupunkialueella, mikä oli yksi näistä kupoleista, niin ne menee sinne, niin sieltä sitten löytää tämän lapsen, mikä oli siinä avausjaksossa. Ja totta kai tämä klooni Milla yrittää sitten toisen klooninsa niin kuin lasta sitten pelastaa. Ei tässä ole mitään järkeä. Jopa Michelle Rodriguez on tässä filmissä kanssa, eli se on jostain syystä, sekin on klooni. Sitten se yksi musta jätkä siitä ensimmäisestä osassa, sekin on klooni, sekin on tässä. Ne on iskuryhmä, plus sitten se on näitä tämmöisiä klooni-uhri-ihmisiä, jota on niinku sinne ripoteltu sinne tänne. Eli niillä on niinku kaksoisrooli tuolla Michelle Rodriguezilla. Mutta täytyy kyllä sanoa, että mua vähän vituttaa Michelle Rodriguez. Niinku, ei nyt siinä, niinku, että siis hän on varmasti mukava ihminen ja oikea lahjakas näyttelijä, mutta niinku, aina tämän tyylisiä elokuvia, mitä mä katselen, missä on Michelle Rodriguez, niin se on aina samanlainen sellainen badass bitch-hahmo siinä, niin se vähän käy kyllä vanhaksi kyllä tässä, että niinku, on nähnyt vittu Machete Kills ja kaikki nää, niin se on aina samanlainen tyyppi, ja niin on tässäkin kyllä. Tämä on semmoinen elokuva, mikä varmaan niinku semmoinen skidi keksis, niinku, tiedätkö, joku 12-vuotias, tosi mielikuvitusrikas skidi keksis, se on se niinku pelannut tosi iso fani niinku Resident Evil, sitten joo, mä teen sen leffa, ja sieltä Milla Jovovich, ja se Alice menee siellä, sitten hyppää hidastettuna, ampuu 2 aseella, se potkaisee zombeja, ja sitten se vetää voltella, ampuu samaan aikaan toisia zombeja, ja sitten se ampuu lisää tällä, which is nice. Mä nauroin monta kertaa ääneen, kun mä kattelin tätä. Siis niinku ihan vittu top notch viidettä kyllä. Siis ei, vittu, siis en mä tiedä, johtuuko se ehkä siitä, että ollaan jo niinku Resident Evilin haasteen tässä vaiheessa jo sitten, että niinku aivot alkaa niinku muuttuun, tiedätkö niinku vittu, ihan täysin
käyttökelvottavaksi muusiksi ja sitten kaikki käy. Sekin voi ihan hyvin olla näin. Tämä oli visuaalisesti hieno. Se piti vielä sanoa sitä visuaalisuudesta se, että tämä on tehty alun perin myös 3D:tä varten ja siis se, että nämä toimintakohtaukset, näissä on paljon tämmöistä ilmaa, että sun on helppo saada selvää, mitä siinä tapahtuu, koska on niin paljon hidastuksia tällä. Ja mä tykkään siitä. Mä tykkään ton tyylisestä toiminnasta siinä, että ei sellainen salmaleikkausta sitten, niin tässä saa tosi hyvin selvää. Ja myöskin tää on 3D ja sitten mä luin tosta internetistä, että tää olisi niinku myös 2K-masterissa. Mutta koko ajan kun mä kattelin tätä, mä olin sitä, wow, siis on todella terävää kuvaa, todella hyvän näköistä kuvaa. Mutta mä en sano mitään selvyyttä tähän, että niinku, onko tämä oikeasti 2K-masteri vaikka 4K-masteri, koska niin sen mä tiedän, että teattereihin tämä on tuotu varmaankin 2K, mutta voisiko tämä olla jo, että ne olisi valmistellut sen sitten myös niinku kotivideo tallennetta varten 4K, tai sitten tämä on ollut, niin kuin 2D-versio on ollut sitten 4K-masteri, mutta mun mielestä tämä näytti helvetisti paljon paremmalta kuin edellinen elokuva kyllä, että syön hatullisen paskaa, josta on oikeasti 2K-masterista. Olen mä näitä nyt jonkun verran pyöritellyt tässä, ja mä kyllä mielestäni osaan sanoa, että mikä on upscale ja mikä näin, mutta en nyt mitään definitiivistä vastausta siihen saanut kyllä. Ja kuulostaa hyvältä. Tämä ja edellinen osa, Dolby Atmos, Jumalan kautta siellä luotuja viuhuu ja niin potkut kyllä tulee perille asti äänenä ja tällainen, niin nämä on todella huippua kyllä. Sitten 4 vuotta myöhemmin tuli sarjan päätösosa Resident Evil The Final Chapter, kuten Jason, niin tämäkin sai The Final Chapterin sitten, mutta tämä oikeasti olikin The Final Chapter, ainakin tähän Alice-saagaan sitten. Tässä otetaan vähän ehkä askelta taas taaksepäin, mennään vähän siihen 3. osan tämmöiseen apokalyptisiin visioihin, eli se alkaa siitä, että tämä koko edellinen filmi oli sitten itse asiassa varmaan taas yksi Umbrella-korporaation kusetussi, että oli tarkoitus saada Alice hengiltä, mutta ei ne sitten saanutkaan. Hirveä huonosti jatkumoa näissä elokuvasarjan osissa tämän juonen kannalta, että mä menin jossain kohtaa jo ihan sekaisin, että miksi ne nyt yrittää tollain, että mikä tässä on, että onko tämä Alice nyt sitten joku geneettisesti tosi tärkeä, ja jos on, niin miksi ne yrittää sen koko ajan saada hengiltä, siis näitä ei selvästikään mietitty näin pitkäksi sarjaksi kyllä tätä. Alice herää Washingtonin raunioista sitten ja käy ilmi sitten niin, että taas on Umbrella-korporaatioilla on siellä sitten vähän settiä meneillään. Eli tässä palataan tuonne Raccoon Cityin ja siellä on tämä tietokone sitten, mistä tämä kaikki lähti. Eli tämä Red Queen sitten sanoo, että Raccoon Cityssä sattuu olemaan tämä T-viruksen vastalääke ja sitä on 1 puteli vain ja se on semmoinen, kun se vapautetaan sitten se T-viruksen vastalääke, niin se leviää sitten ympäri maailmaa sitten ilmateitse ja tappaa kaikki zombiet ilmeisesti sitten niin kuin näin. No niin, ei muuta kuin porukka kasaan sitten ja sinne lähtee sitten Raccoon Cityin Alice ja sitten tämmönen Ragtag-porukka ja tää on vähän niin kuin ehkä yhdistelmästä 3. osaa ja 1. osaa sitten tällainen. Dr. Isaacs, eli toi Ian Glenn, mun mielestä aika hyvä näyttelijä, niin tämä hahmo palaa sitten. Niin se uusii roolinsa ja hänelläkin on kloonirooli. Mä en tiedä, onko tässä yhtäkään näyttelijää hahmoa tässä elokuvasarjassa, joka ei olisi jossain vaiheessa klooni sitten toisesta. Nämä menee panssarivaunuilla sitten kohti tätä Raccoon City, tai tämmöisen panssariajoneuvoilla, ja sitten siellä on niiden perässä on tämmöinen 1 miljoona zombia, kun ne seuraa niitä ajoneuvoja tällainen. Ne menee sinne ja niiden tehtävänä on sitten hävittää sitten. Siis, tää on hirveän epäselvä tää näiden motivaatio näillä pahiksella. Mutta pointti on se, että Alice saa kuulla, että siellä on se vastalääke ja se haluaa mennä takaisin sinne sinne Hive, sinne maanalaiseen tukikohtaan ja löytää sieltä sen sitten. Sen vastalääkkeen. Tässä on muutama mutka matkassa ja ehkä jopa jossain määrin kekseliäs lopputwisti tässä. Mutta tämä on kuitenkin edelleen rämäpäistä toimintaa ja paljon tässä hakataan ja ammuskellaan jälleen kerran. Ja tässä on isoja monstereita, paljon zombeja ja isoja aseita. Kaikkea löytyy kyllä. Tämä ehkä actionin puolesta oli vähän ehkä vaisumpi kuin edellinen osa. Ja myöskin se vähän ehkä vaisumpaa on tässä, että
Tää ei varmaan ole enää tehty 3D niin katsomoa silmällä pitää, ja tässä oli hirveän nopeata leikkausta välillä. Ja monissakin kohtaa, kun tässä oltiin vähän niin kuin kerrattiin sitä ykköstä ja kolmosta tällä, niin tää alkoi tuntua jo vähän tämmöisellä toistolta, ja vähän niin kuin että niin kuin, mulla tuli monta kertaa semmoinen fiilis, että niin kuin, eikö tää ole jo nähty? Mutta se on ehkä ihan ymmärrettävää, kun ollaan jo näin pitkällä sitten tämmöisessä elokuvasarjassa, minkä sisältö on niin kuin puhdas nolla ihan oikeasti. Tämmöinen henkinen sisältö, niin se on varmaan jo miinuksen puolella oikeasti. Mutta joo, semmoista mä ajattelin tossa, kun mä kattelin tätä, että siis tää on ainoa filmisarja, tää Resident Evil, missä näyttelee Milla Jovovich, mikä varmaankin on lähimpänä semmoista kioskikirjasarjaa 80-luvulta kuin Survivalist Voittaja nimellä. Semmoinen kirjasarja, jonka on kirjoittanut Jerry Ahern, ja siinä on semmoinen John Thomas Rourke, joka on tämmöinen CIA-agentti sitten, joka ydinsodan jälkeisessä maailmassa taistelee ryssiä vastaan sitten, ja ryssillä on niinku koko ajan niinku kaikkea aina uusia niin kuin superaseita ja hirveitä panssarivaunuja ja kai se jotain mutanttejakin oli, ja sitten silmitöntä väkivaltaa on tässä sarjassa. Suosittelen lämpöisesti kyllä Survivalist-kirjoja kyllä. Mutta siis tää on ihan sisällöltään samanlainen, että siis tässä on aina isompaa, enemmän ja tuhoisampaa ja niin kuin näyttävämpää. Mun mielestä niin joka filmissä oli aina vähän isompi budjetti, ja jokainen filmi tuotti niin kuin moninkertaisesti aina budjettiinsa takaisin, että se on ihan ymmärrettävääkin sitten, että näitä on tehtailtu. Mutta ihan hyvä, että tää oli The Final Chapter sitten, että vaikka se vähän jääkiviä auki tässä se loppu, niin kuitenkin tämä filmisarja saatiin sitten päätökseen. Retributionista unohdin sanoa ton arvosanan, annan sille 4 tähteä. Se oli helvetin viihdyttävä. Tälle Final Chapterille mä annan kyllä ehkä hyvänä päivänä 3 tähteä, ehkä jopa vähän alemmat kyllä. Mun mielestä tää Final Chapter ja sitten toi ensimmäinen osa oli ehkä tämän filmisarjan heikoimmat sitten. Ehdottomasti mun suosikki oli tää Retribution, eli 5. osa, ja sitten tulee varmaan toi 2, ja sitten varmaan tulee toi 4. osa. Eli nämä on ne kiistatta nämä koko filmisarjan hulluimmat osat. Mä en tiedä, onko sitä haittaako se niin kauheasti, jos sä katsoisit vaan nämä 3 sieltä, että niinku, ei näissä nyt niin koherenttia tarinaa ole kyllä, että, tai hahmon kehitystä näin perinteisessä mielessä, että sä varmaan voit tollainkin katsoa, Mutta hei, yes! Tuli katsottua Resident Evil, tää oli mahtava. Itse asiassa mä tykkäsin enemmän, mitä mä oletin, että mä tulisin tykkäämään näistä Resident Evil-elokuvista, koska en ole todellakaan aikaisemmin nähnyt. Mutta nyt se on nähty, ja mä jopa taidan pistää kyllä tämän Resident Evil-paketin kyllä hyllyyn. Eiköhän tää joskus tuu katsottua sitten viimeistään vakavassa krapula sitten uudestaan. Ei mitään. Kiitoksia, että jaksoit katsolla Resident Evil-haasteen. Ja minä toivotan silloin nyt oikein hyvää päivän jatkoa, ja katso tästä seuraavaa videoa sitten, jos siltä oikein tuntuu sitten. Ei mitään, me palataan seuraavissa videoissa, ja nyt se on Sorronno täältä Videospace-toimituksesta. Bye bye.